Tervehdys! Rupee pikkuhiljaa tarkenemaan täällä Helsingissäkin ja eiköhän se ole aika päästää myös eduskunta kesälomalle, tai tarkkaan ottaen kansanedustajillahan ei ole kesälomaa, vaan istuntotauko, jota usein virheellisesti kerrotaan tätä lomaa jatkuvan syyskuulle saakka, vaikka itsellenikin jo sähköpostiin tupsahtelee kutsuja eduskuntaryhmien kesäkokouksiin aivan elokuun alkupuoliskolle, joten ei se nyt ihan tolkuttoman pitkä loma kuitenkaan ole, jos sitä nyt lomaksi saa näin kansanomaisesti sanoa. Mutta ehkä ovat jo loman tarpeessakin, nimittäin tässähän kävi niin, että samaan aikaan kun ministerit twiittailivat lähtötelineistä, että sote on jo maalissa, eduskunta tuli lakkauttaneeksi Suomesta terveydenhuollon 1,5 vuodeksi. Ja vieläpä vahingossa, nimittäin samalla kun sote-lakien yhteydessä säädettiin terveyspalveluiden järjestämisvelvoite hyvinvointialueille vuoden 2023 alusta, niin tultiin siinä samalla kumonneeksi kansanterveyslaki ja erikoissairaanhoitolaki. Ja tarvittiin peräti korkeimman oikeuden esittelijäneuvos, jolle asia ei viran puolesta tietenkään mitenkään kuulunut, kysymään, että kellekö se järjestämisvelvoite tämän väliajan kuuluu. No, virhe saadaan korjatuksi toivon mukaan, mutta kun ei nyt vaan sattuisi mitään. Tässä viikolla julkaistiin Onnettomuustutkintakeskuksen raportti koronan hoidosta Suomessa, ja vaikka sanaa nyrkki taitavasti välteltiin, niin raportin keskeinen johtopäätös oli se, että tämmöinen nyrkki voisi kriisihoidossa olla ihan hyvä järjestelmä Suomessakin, jotta viranomaiset saisivat yhteistyönsä kursittua kokoon. Nyt vain on niin, että sitä nyrkkiä ei kannata perustaa kriisin keskellä, vaan mieluummin ennen, joten voitaisinko nyt sopia siis se, että perustetaan se nyrkki tämän koronakriisin jälkeen ja mieluiten ennen seuraavaa kriisiä, kun hetkeksi sattuu se tyvenkohta, jossa näin voi tehdä. Eduskunta irtisanoi Tytti Yliviikarin Valtiontalouden tarkastusviraston johdosta, ja onhan tämä aika hämmentävä näytelmä ollut, jossa keskeinen kysymys on quis custodiet ipsos custodes, eli kuka valvoo valvojia. On siinä vähän eduskunnan tarkastusvaliokunnallakin varmaan peiliin katsomista, mutta ehkä tässä nyt on sitten sopivasti tilaa tämmöiselle vanhan ajan kamreerityyppiselle valtiotalouden valvonnalle. Vähän niin kuin old time hockey, kuten siinä entisen maailman elokuvassa sanottiin. Pietarista ja futiskisoista ei varmaan pitäisi sanoa yhtään mitään, mutta todettakoon nyt kuitenkin se, että nämä Suomen ultrafanit eli Alpenhausin veteraanit eli Delta-jengi ehkä vetivät kisat hiukan överiksi. Ja sekin on vielä todettava, että samaan aikaan kun THL saarnasi ja varoitteli, että sinne Pietariin ei pidä mennä, niin HUSin diagnostiikkajohtaja meni ja näytti, miten suomalaisia joukkoja johdetaan edestä. Varsinainen kaukopartiomies siis. Eteenpäin kohti uusia pettymyksiä ja pysykää turvassa.